kun ensin kuulin tämän otako, ajattelin, että mikä ihme. Ja sitten kun tässä on niin kuin pyrkimyksenä, että kaatumiset vähentyisi ja ihmiset liikkuisi enemmän, niin se alkoi kiinnostaa. Ja sitten se, että ryhmässä tehdään yhdessä näitä liikkeitä. Ja sitten tutustuin tähän ja havaitsin, että tässä on tasapaino ja voima niin kuin yhdistetty näihin liikkeisiin. Ryhmän aikana oli ohjaajan paikallaolo ja hänen niin kuin panoksensa siihen, että siinä liikkeistä tuli ne helpotukset heti paikan päällä. Että jos et pysty tekemään tätä liikettä, niin siinä on vaihtoehdot. Ja kun lähtee siitä helpommasta vaihtoehdosta, voi sitten ajan kanssa niin kuin voimistaa sitä liikettä. Se oli hyvä. Ja sitten se kannustus, mikä ryhmässä oli, että kannustetaan toisiaan. Ja siitä on myöskin niin kuin hyöty kaikille ryhmässä oleville. Siitä on jäänyt arkeen sellainen, että niitä liikkeitä tulee tehtyä ilman, että olisi tällainen jumppatuokio. Että niitä tulee yhdistettyä päivän mittaan. Kaikki tämä varpaille nousu ja painojen käyttö ja portaissa liikkuminen. Että siitä on tullut sellainen joka päivä toimintojen sarja, joka sitten välillä on enemmän, välillä vähän vähemmän, mutta illalla on hyvä mieli, kun on tehnyt näitä liikkeitä.